sitten lähti heti vinaaminen. Se häiriköi mua koko ajan niissä. Se lähdetään kahden tunnin välein jotain toista sinne ottaa tätä. Jotain tältä. Oliks teillä... Tossa on kohan. Oli sun pakko niin kurva. Mitä? Tulee vähän maan ikaa kun menee. Oli hyvät paikat. Joo. Oi aina. Thank you.
Ei ole ihan keskellä. Se pitäisi Se tulee noin valmiin. Livenä. Se on kolmas muistaakseni. Tai toinen. Kolmas vai on. Thank you.
Thank you.
Se normaalisti maksuminen tulee, miksi ne nyt ei Thank you.
käsittelyn vauvoita. Mä voisin ottaa. Oliko sulla tää teippiä vielä vähän, niin mä pistän tän kaapelin paremmin. Niin, eks kölli pitäis pikkuhiljaa? Oh, eka peli pitäis alkaa. Anna kölli vetää muutama hyvä peli. Kölli pääsee. Ai tänne tuli kauhea kannustus. Mitä sä olet eurolla? Anteeksi, onko sinulle tämä... Mites toinen, mitä ruoat? Ihan se Facebook. Kävi nauramassa. Mennä sen oikein. Mikä sit olisi? Okei, alkaaks matsi? Matsi Mansori sit. Thank you.
Thank you.
7. Joo. Joo. Se on näistä näin peleissä, kyllä Thank you.
Säädiksi sitä HD-asetusta. Oletko ne SPVP? Kyllä mulla ainakin PC-llä. Tääkin on nyt asia riippuvainen tästä. Tästä internet-yhteydestä on tässä baarissa. Ei toi 4K. Go, girly, go! Toi mua ärsyttänyt tässä on tässä joku tämä autokomuksen testo. Niin se, että se blurraa välillä. Mutta sit jossain toisessa on tässä autokomuksen. Ei ollut tässä livestream, mutta se on missä. Sitten semmonen GoPro. Ei se ei taas toimi sen takia, kun siinä on vaan joku tämmönen niin TV-autti, joku HD-autti. Sitten se HD-ääni näyttää hyvää. Vähän. Ei näy. Oi, melkein. Oi,
on kontrasetta. Joo, tässä näkää. Meikä oli koko. Mikrofoni. Ei nolla. No niin. Monen voisi olla aika hyvä. Thank you.
Oi, Mari.
Kolme. Tällä kertaa. Mitä tässä kohtaa? Ei, tuli se aloitus. Me heitettiin läpää tuolla, että mitä jos tuo, tässä ruvetaan tätä vakomaan kymppiä tai ysipalloa vai mitä palloa, ai joka hemmetin palaverissa on aina tätä, niin miksi sääntöjä tulisi se, että sä oot sopii vastustajan kanssa, mitä pelaa tilo? Mitä hemmetin oli sillä niin per vuoro, mitä peli te pelaatte? Pelaatte 8-90? Voisi tulla ainakin niinku kokemusta niinku ihan alemmista ne taas tulla. Pidekö se No en mä tiedä, siinä voisi olla joku semmonen, että se joka voittaa aloituksen, niin se on niinku ainakin niinku, jos ei sovi toiselle, niin tähän sitten on ihan aina sopia. Niin joo, joo. Toinen kerta putkeen. Nyt on kyllä triljoonan taalan paikka pistää kaikki finanssikaan. Kumpit päin. Ehkä on parempi vaikka. Nätti. Saatana ja kaksi palloa näkökulmasta. Precis. Thank you.
Ei! Tuo olisi ollut hieno sanona, jos olisi mennyt. No ihan helppi. Niin. Siinä oli kyllä miljoonia paikka pistää kaikki. Nyt on kaverin kontra vaikka. Ai ai, eikö mitään näkyvää? Olisi että saanut swirlin siellä osittain, niin siellä on tietysti. Sattanut pikkainen tämmönen sivari. Se on riski. Kiertää. Niin, mutta se tulee tälleen niin pystypäin. Niin. Nyt se tulee sumaan. Vakalli. Mikä
tuossa seitsemän juttuja, jos alkaa nousemaan. Se on sohva. Sohvaskriini. Ota niin pöyt pois vähän nyt sohvat. Se olisi ollut varmaan tämän ilman vääntiä. Kaikki on kerran musta sisään vallin kautta. Se on jos ei, meidän niin siis siiri. Vittu mikä ääriä, saadaan. Hyvä ei onnistu. Kyllä on kosteasti. No niin, se oli siinä vai? Hyvä niin. Meidän meni. Tsemppi. Eikä. Mäkin.
Sopitko mä käyn vessassa? Joo. Ettei tarvii hädän kanssa. Yeah.
Mä yritin tuonne kulmaan lähdä satan tai jonnekin ja takaisin ja sun puhuu. Hyvä, siitä nyt sit kihalainen suukkeri toisin sun päin. Eikö siis kihalainen skriini ja... Muutaman palan kihalainen skriini siihen. Siis onhan ne nyt ihan vastaus. Eikä ole. Ei, mutta tämä on aika yletty. Mitä on? Mä oon paroin vaan käydä edelleen, että se on hyvä.
Ota. Siis välis. Ihan suoraan. Mutta on senkin tarkkaan. Kuinka se onnistuukin noin suoralla? No ei, se on no jaa, ei sit kolmonen jos on. Ei niin kovin saa ajaa toisen puolelle. Niin, joku semmonen laite ehkä mun. No, se oli ekavetsi. Vitsi, kun mun äsken niinku, kun mä oletin, että 8 menee siitä noin niinku tuolla valmiilla. Se ei jää. Hei, mun mä ei ollu voi vaan resti. Mä en yleensä. Joo. Mä en tee parin kaupungin. Kyllä tässä sitä. Ei ole se on niin helppo. Se vähän jää. Oikeasti. Mitä siis?
Chiaro. Kyllä kulma on alemmat se kiersi, että jostain yhdessä. Ihan perustyöntä. Thank you.
Ja siinä vaiheessa on 90 prosenttia, niin saatat jalapaikalla. Okay.
että nämä on jo näin. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Se meni. Älä kysy. No, ihan itse keksi sille otteelle. Se kaveri tietää. Thank you.
Thank you.
I'm going to go to the hospital.
Holy go, mother. Joo, näin. Me saatu tänne vähän. Kiitos. Arsia.
Thank you.
mitä tämä on. Thank you.
Se on tosi tärkeä, että on kauhean suuri.